Eli nyt ollaan menossa lämpäämään, tehdään hyvää kisarkkaa. Ja jees. Varmaan sitten ihan sama. Tähän pitää olla semmoset hienot sulat. Liisa, näytä ne hienot sulat, mitkä tähän kuuluu. Näytä tuonne kameralle ne hienot sulat. Oh, niin on tässä. Nimi. Missä sä oot?
Moi vaan Niko, mä oon Santtu. Tsemppiä kisoihin, Tselia. Me tullaan kannustamaan. Joo. Kiitos. Nyt lähtee. Tämmöstäkö me heitetään meidän YouTube-kanavalle? Kyllä, juuri näin. Niin, että katsotaan ne. Nyt katsotaan nyt jollalla. Vaikka meidän piti herätä vasta 9:00. Ja me ollaan nyt oltu vaan täällä meidän huoneessa ja korjattu kisakampauksia ja tehty normiaamujuttuja. Ja vaan sillattu. Ja me aletaan nyt laittaa vaatteita ja pakkaamaan. Sitten kello on 3, eli ei mitään. Kello on 3, eli ei mitään.